Remo täällä ja olet tullut katsomaan kattavinta statsipakettia Hutista sitten edellisen viikon joukkueen videon, mitä YouTubesta voi mahdollisesti mitenkään löytää. Viikon joukkue 6 viikolle 43. Se näyttää tämmöseltä. Ja täältä löytyy semmoset äijät kuin Jamie Benn, David Krejci, Vladimir Tarasenko. Toistamiseen. Ensimmäinen kortti tänä vuonna, joka saa toisen erikoiskorttiversion. Troy Brower, Nick Bjugstad, Anders Lee, Anton Rödin, Ty Ratty, Robert Nilsson, Joe Martin, Anthony Beauvillier, Zach Braden, Mikko Kalteva, Trevor Carrick, Tori Krug, Roman Josi, Aleksei Jemelin, Alex Petrovic, Carey Price, ja Dennis Endras. Jahas. Läntätään saman tien nää mun hirvittävät numerot näkyviin. Siinä on tän viikon jengin kaavutus. Siis nyt saman tien. Okei, ei katsottu vielä, katsotaan kohta. Elikkä viikon joukkue 43/6. Yhteensä 44 erilaista pelaajastatsia. Erikoiskorttiversioiden statsia ja sitten näitä muita erittäin hyödyllisiä tietoja esitellään tässä kyseisessä videossa, plus sitten mun satunnaiset kommentit siihen asiaan. Ja täältä tuli siis 20 tutlivee, 8 HFC:tä, 6 merkkipaalua, 5 ottelun tähtipelaaja, korttia, 4 junnu flashbackia ja 1 NHL flashbacki, tai siis eläköitymiskortti näin ollen. 44 viime viikolla oli 38, eli nyt se taas kasvoi sitten pikkasen ja tää jatkaa aika lailla tää trendi samana. Ihan tonne sitten Stanley Cup sinne. Olisiko nyt siitä ekan kierroksen loppuun saakka, niin voi kiihtyä tää tahti siis ihan jatkuvasti, ihan helposti. Mutta siis tää viikon joukkue, mitä tässä nyt sitten on, niin tommoselta näyttää sen kaavutukset. Kuten te huomaatte, niin tää on nyt hyvin selkeästi järjestelty täällä, että pystytte hahmottamaan nämä jutut, että mitä tuossa kyseisessä sarakkeessa oikein onkaan, koska tuolla ylhäällä lukee, että mitä siinä kyseisessä sarakkeessa on. Kokonaisuus, pelaajan nimi, boostit, siellä on Tarasenkolla nyt toi ekaa kertaa toi toinen erikoiskorttiversio plus yksi edelliseen. Sitten ranking-pisteet ja sitten ranking overall, eli hyödyllisyyskokonaisuus on tullut sinne nyt mukaan, kun siitä näkee nopeammin, ei tarvitse katsoa niin noita desimaaleja niin paljon. Sitten jos on siellä joku sitten tasoissa, niin sitten voitte alkaa katselemaan niitä desimaaleja. Ja sitten muuten, siinähän on pakit ja hyökkäät eroteltu, tuossa on esim. Tori Krug. Ja sitten Anders Lee on tossa noin, niinku, niillä olisi niinku sama kokonaisuus, ja pisteet on niinku 0,4 desimaali ero, mutta te huomaatte kuinka iso ero siinä on, kun Krug on pakki ja tämä Lee on hyökkäjä. Niin sitten kun mennään sijoituksiin ja näihin mun Hutin paremmuusprosentteihin, mitkä on noin punaisella merkitty tuo risupuska ja sitten top-prosentti, T-prosentti, ne on punaisella merkitty siksi, koska ne voi muuttua vielä näillä pelaajilla, mutta noin muut numerot niinku ei. Ja sit tossa on vielä tossa risupuska ja sitten ton top-overallin välissä on toi Hutin ulkopuolinen kokonaisuus suluissa, se näkyy maalivahdeilla ja sitten junior flashbackeilla, ei muilla. Niin kuten te huomaatte, niin vaikka tossa on niinku sama kokonaisuus, rovikokonaisuus merkitty tolle Krugille ja sitten Liille, niin prosentuaalisestihan suhteutettuna, niin Tori Krughan on paljon, paljon parempi, kun katsoo noita sijoituksia, ja sitten etenkin nimenomaan noita prosentteja, mitkä noin prosentit on just se, mitkä kertoo sen todellisen kuvan kaikesta. Lee hikiseen top 25 sai sen merkinnän sinne, ja Tori Krug peräti top 15, eli siitä kannattaisi niin kuin mun mielestä niin kuin hilkulla jopa maksaakin, jos se haluaisi ostaa. Sitten tuossa on toi liiga, se on ihan simppeli, mutta sitten tuolla noin sulkumerkinät. Toi KL tarkoittaa niinku korttiluokkaa, kulta, hopea tai bronssi, eli te tiedätte, NHL on kaikki kultaa, Euroopan liigassa kaikki hopeita, junnuliigassa kaikki bronssia, mutta kun tuossa on kyse tuosta kokoelmajoukkueesta, mikä on se järjestys, miten tämä on järjestelty, tämä pelaajallista tässä, ei kokonaisuuksia, ei miten muutenkaan, vaan kokoelmajoukkueen aakkosjärjestyksen ja liigan mukaan. Ja siellä on suluissa noi, jotka ei ole siinä samassa, no, liigassa tai korttiluokassa edes niin kuin vedettävissä paketeista, kuin sitten taas
mitä niiden normikortti on. Eli tuossa on Radilla S, Silver, koska sen Hut Live-kortti täällä näin, tää AHL:stä. Eli sitä voi vetää hopeapaketeista, ei kultapaketeista, vaikka se normikortti on St. Louis Bluesin kokoelmassa. Ja sitten taas täällä on tämä Alex Petrovic. Tää on sitten päinvastainen, eli tämä normikortti on AHL:ssä, mutta nyt tämä Hut Live on NHL:stä. Eli tätä voi vetää kultapaketeissa, mutta normikortti on silti AHL-kokoelmassa. Eli tuo toimii, ja sitten tuo viimeinen on tuo kokoelmajoukkue siellä sitten. Eli tämä on se juttu. Ja nyt kun katsotaan näitä juttuja täällä, niin huomataan, että ihan eliittiä tästä viikon joukkueesta on Vladimir Tarasenko, Jamie Benn ja sitten Roman Josi. Ja vielä voisi sanoa tuohon, että David Krejci on vielä aika laatu. Mutta sitten noin muut menee yli tuon 10%. Bjugstad on vielä aika hyvä. Sitten tulee Krugi vähän siinä rajoilla. Sitten on Lee silleen, että en mä nyt tiedä enää. Ei se nyt kauhean mikään ihmeellinen ole kyllä enää. Ja sitten kaikki muut on jotain vähemmän. On siellä vielä niin kuin esimerkiksi Troy Brower ja Aleksei Jemelin on sitten sitä seuraavaksi parhaimmat, mutta sitten on kaikki loput on jotain ihmeellistä. Suluissa on maalivahtien kokonaisuudet, koska mä en oikeastaan keksi mitään semmoista järkevää keinoa niin kuin pistää maalivahdille mitään samanlaisia ranking-pisteitä niin kuin esimerkiksi kenttäpelaajille, koska maalivahdin on enemmän tai vähemmän yhä semmoista pullamössöä. Elikkä se on hyvin abstraktisti voi määritellä sen, että mikä maalivahti voi olla oikeasti parempi kuin toisin kuin kenttäpelailla, millä tämän rankinpistesysteemin luomiseen on käytetty sen verta aikaa ja sen tasoista ammattitaitoa, että kyllä se perhana toimii ja on toiminut, kuten on näkynyt tuosta mun tiimistäkin, mikä toimii loistavasti matkamestaruuteen sarjassa. Ja tässä kun te näette tämän joukkueen, mikä tässä on, niin sinällänsä eihän tässä sitten enempää. Katsotaan näitä statsia sitten sen jälkeen, kun ollaan katsottu noiden muiden tulleiden korttien tilastot vielä siihen päälle. Elikkä, kuten tästä huomataan, niin tuli peräti 24 muuta kuin Hut Live-korttia hajanaisesti viime viikon aikana. Alkaen itse asiassa viime perjantai-illasta tuli yksi semmoinen kortti, mistä ei tullut edes banneria Twitteriin, ja sitten tänään tuli sitten taas hirmu liuta näitä. Elikkä katsotaas, mitä tuolta oikein tulikaan sitten kuvina. Ja sitä ensimmäistä ei ole kuvaa. Se oli Jason Spezzan Hockey Fights Canceri. Se tuli ihan semmoiseen ihmeelliseen aikaankin vielä. Ja siitä ei oikein näkynyt missään mitään. Piti olla tarkka poika, että sen huomasi sieltä. Mutta semmoinen kyllä ilmestyi. Sitten Anthony Duclair, Jimmy Hayes. Smithistä tuli yhtä hyvä versio kuin tosta Hockey Fights Canceristä. Kyllä mä laskin sen uudeksi kortiksi, kun se on niinku eri korttiluokkaa, mutta samat statsit. Ja Carson tuli uudestaan käväsemään. Sitten nämä junnut, London Knightsin 2005 Memorial Cupin hömpömpömpöm juttu, ihan hyödyttömiä pelaajia, kaikki näette kohta. On toi kyllä junnun näköinen toi peri tossa. Sitten Jaromir Jagr, Vanek, Backstrom, Verstig, Lindholm, Fleury, Downey, McGinn, Hartnell, Seikin, siksi ei ole tässä viikon joukkueessa. Koska sitten tuli toi Berra 0 peli, Raanta 0 peli, Crosby 1+2, Ovechkin 900 pinnaa, Downey tuli uudestaan 1400 peliä. Elikkä siis sama kortti käväs kaksi kertaa kahtena eri päivänä paketeissa Downeylta. Halaki 0 peli ja sitten toi Glenn Crossi, vähän surullinen tapaus. Ehkä nyt toi kyllä vähän kranttua äijä, tai no sitten se vaan oli semmonen järkkymätön tyyppi. Tulee oikein, miten toi Glenn Cross, onks tossa jotain suomalaista alkuperää, kun ton käytös on jotenkin semmoiseen suomalaisuuteen viittaavaa niinku periksi antamattomuutta ja sitten vähän semmoista kranttumaisuutta siinä suhteessa, että olisi se ihan hyvin saanut mistä tahansa työpaikan, kun sit taas sitä NHL:stä. Mut no, äijällä on omat arvonsa, 32-vuotiaana lopettaa, olisi siellä varmaan ollut teho vaikka mihin vielä monen vuoden ajan, kun onhan se kunnon huippu-urheilija kuitenkin. Työmyyrä. Pitänyt hyvässä kunnossa itsensä. Nyt vaan hokkarina ollaan. Voi ei. No niin, katsotaan nämä sitten siten, että kun mulla on nämä diat silleen, että ne peittää koko ruudun, niin siihen mahtuu tasan 20 pelaajaa, eli siihen mahtuu maksimissaan se yksi viikon joukkue. Niin tässä on ensin tämä Glenn Cross, nuo junnut ja sitten merkkipaalut. Ja täältä huomataan, että Glenn Crosshan on hyvä 16%. Se on
ihan kelvollinen, kuten tuosta näkyy. Kyllä se varmaan, en mä tiedä kuinka paljon se tulee maksaa sun 86 ja silleen näin, mutta mun mielestä, kun tuosta näkee, että sehän on yllättävän hyväkin. Se on yksi parhaista flashbackista tähän mennessä, niin kuin jotain tyyliä Kakneen jälkeen. Ja sitten Whitney vähän siellä. Ja sitten nuo junnut, niin aivan brutaaleja. Tuolla on toi Rovi-kokonaisuus heittää niin kuin jotain 50 kaikilla muilla, paitsi Perillä, ja Perillä on sitten semmoinen brutaali nopeus, ei mihin. Ja sitten tuossa on taas suluissa toi B, eli ne on pronssikortteja, vaikka ne on kokoelmajoukkue NHL:ssä. Sitten merkkipaalut siellä, niin ihan eliitti Ovetskin 1%, eli siis ihan kärkeä sijoitus 4. tällä hetkellä koko hutissa. Ja sitten 10% Vanekki, sekin on vielä ihan ok äijä. Ja tässä siis se, sitten vielä nämä ottelun tähtipelaajakortit, eli myöskin tähän lukeutuu nyt sitten Hockey Fight Scanserit, koska nekin on myös ottanut tähtipelaajakortteja, mutta vähän eri nimellä, niin mitäs tässä nyt sitten, eli varsinaisia potkeja 5, sitten noita 8. Täältä näkyy, että perhana kun tuo Duclair on muuten huono. Miksi mä sanoin Duclair? Mun piti sanoa Lindholm. Lindholm on hyvä. 5, top 5% pakeista, vaikka kokonaisuus ei ole mikään hirmuinen. Toi on kyllä laatu. Sitten vielä täältä löytyy ihan eliitti Crosby, no ei siitä se enempää, että kukaan sitä tuu saamaan, ihan sama. Tuo 4% on Tyler Seguini, sekin on ihan unelma melkein, mutta mikä sen, ei sitäkään kukaan tuu saamaan. Sitten 6% on Spezza ja Niklas Backström. Ne on aika laatuja myöskin, kuten tuosta prosentista nyt sitten näkyy. Ja sitten mennään tuonne vähän heikommalle osastolle. Jimmy Hayes 16, Jaromir Jagr 20. Jagr nyt on nopeusluokkaa semmonen, että siellähän se ansaitseekin olla, ainakin vielä tässä vaiheessa. Ja sitten noin loput oli enemmän tai vähemmän heikkoja. Täällä oli noita maalivahteja, noita sulkumerkintöjä näkyy aika paljon. Ja sitten niin kuin esimerkiksi joku Duclair oli aika huono. Verstigille tuonne vielä pisteetkin merkitty, mutta ei päässyt prosenteille. Eli se aika lailla niistä kaavoituksista. Ja nyt voidaan vaan katsoa kaikkien statsit läpi. Ei siinä se enempää sitten. Mä nyt ihan vaan tietyistä syistä nyt. Mulla oli taas toi englanniksi päällä. En edes huomannut. Sori. Glenn Cross 89 kokonaisuus. 90 nopeus. Ja kaiken kaikkiaan semmonen yllättävänkin laatu itse asiassa. Tämä mikään huippua, mutta pisteet kyllä kertoo, että top 16%, eli okei, ei se nyt kyllä kai niin. Ääntä peliin, eli mitäs niitä junnujen sitten kokonaisuudet oli huti ulkopuolella? Perri 86, Girardi 80, Method 78, Bolland 77, Shane Downey 87, kunnon jyrä, ei tästä kyllä. Tämän pisteet oli kyllä jotain 429 luokkaa, että siitä Downey-fanit peluttamaan. Minä vaan odottelin sitä, että pääsen tästä joskus jonain päivänä legendakortin tekemään vaikka huviksi. Kolumbuksen alkukaudessa ei ole paljon mitään valonpilkahduksia ollut, mutta en mä tiedä miten Hartnellin 600 pinnaa juhlittiin sitten loppujen lopuksi. Ei kyllä kauhean ihmeellisellä tavalla, kun mä en ole näköjään edes muokannut tätä. No en katso, kun jostain taikaiskusta se on sitten yhtäkkiä 88. Videoeditoinnin ihmeellinen maailma. Vanek 90, tämä on kyllä aika hullu veto, minä kyllä sanoisin tähän. Tykki kyllä lähtis, mutta liikkuminen kentällä ei ole ihan sieltä parhaimmasta päästä. Sandra Flurry 90, mössöä. Sitten joku Ovetskin täällä, niin kyllä pystyitte ihan hyvin olettaa jotain tämmöstä. 94 sieltä niin. Hoi, Brock McGinn 76. Ampus Lindholm 89, siis ihan biisti. 90 nopeus, 90 syöttäminen kiekonhallinta, 90 mailla puolustus. Firsti 86. Mietin, että täällä olisi saanut ihan hyvätkin pisteet, mutta se on semmonen kääpiö, että on kun Spetsan erittäin sneaky Hockey Fight Scanseri ei kuitenkaan välttänyt pääsemästä tähän videoon. Jager 89. Kato, sen pituus on nyt kyllä laskettu jo 191. Äijähän kutistuu silmissä. Ei nolla peli nyt siinä ekassa pelissä. Mietin nyt, miten kaikki suomalaismediat taas niinku ryntästä raanan perään. Oi että, eka torjunta Rangersissa 58 vuoteen nolla peli ekassa pelissä. Aivan näin, ja muumia oli maskissa, ja sitten kaikki on ihan hihhuleita siellä, ja sitten mun mielestä tämä on vain mössöä. Crosby 97. Mitäs te nyt odotatte tästä? Kato, kun siellä raana äsken, että sitä sit vilahti hetken siellä ruudussa. Tuo kyllä kaipaa parannusta seuraavaan installmenttiin. 91 Backströmi, ihan kiva
tuleminen takaisin loukkaantumisesta. Kyllä tämä nyt osaa niitä pisteitä tehdä ihan siinä, missä Ovechkinkin, ja varmaan enemmänkin tulee tekemään tällä kaudella ihan helposti. Duclair, kun on syöpäläinen, 89 nopeus siellä. Smithiä nyt periaatteessa nähtiin jo viime viikolla, mutta sitten tuli nyt eri kortti, niin nää. Heissi 87. Tästä voisi kuvitella, että tämä on aivan totaalinen biisti, koska tuo mitta, okei, on se ehkä vähän hidahko. Antaa tämä perusmeininki täällä verran kokonaan, on sitten kaksi pykälää vähemmän kuin Raanalla, vaikka huttikortin kokonaisuus oli sama. Ja Seigin 92, aivan totaalinen biisti, mutta tämän huonous tulee siinä hintalaatusuhteessa. Ei kukaan me maksaa ikinä mitään mistään pelaajien tähtipelaajien vuoden ensimmäisestä erikoiskorttiversiota. Eihän siinä olisi mitään logiikkaa. Alak 89, käyttökelvoton, kun katsoo mitään. Sitten voidaan siirtyä näihin viikon joukkuepelaajia. Tästä lähtee Krejci ensimmäisenä. Tuota noin niin. Kokonaus on sen 88. No se on kyllä aika paljon itse asiassa, mutta silti tää on yllättävän laatu. 91 nopeus, 85 aloitukset. Minä kyllä suosittelen, jos tällä halvalta. Tosi mä en tiedä niitä hintoja, mutta se olettaa, että tää on viikon jengistä, on viikon paketeissa, niin kyllä se hinta putoo siitä ihan kivasti. Ja onhan tää siinä, mitä tää oli. Top 8%, että kyllä se nyt kannattaa maksaa, jos sillä saa nyt tietyillä hinnoilla. En mä usko, että tää nyt niin hirveän kallis voisi olla. Tai mistä minä tiedän, minä en markettia ikinä nähnytkään, mutta tää Krug on 88. Toi lämärivoima ei muuten tasan tunnu 92. Voimakkuus 2 pykälää vähemmän kuin tasapaino ja vipuvarsi olematon. Ei siis, tulee semmosia kaaliperhosia. Joku 94 Benni täällä. Tässä voisi sanoa saman kuin se Seikinin kohdalla, että miksi maksaa nyt, koska kohta tulee ehkä Movember, myöhemmin tulee Totyö ja sitten siinä välissä ei tarvitse käyttää hyviä pelaajia tai näitä hulluja pelaajia, kun pärjää huonommillakin. Mutta mä tiedän, että on semmosia ihmisiä, joita nää kiinnostaa kuitenkin, niin kuin esimerkiksi minä täällä. En kyllä nimeltä osaa muita sanoa, mutta luotan vahvasti siihen, että niitä muitakin olisi olemassa. Ei tarvitse korjata kommentteihin, jos uskotte, että olen asian suhteen väärässä, mutta joka tapauksessa mennään eteenpäin. Tämä oli ihan itseironia. Jukstad joku 90, olisitteko uskonut? Kortti näyttää 87, kyllä vain, mutta tällä sitten tykki lähtee, kun tykin syystä taas, kun ollaan heissillä 198 siellä, niin. Ja kato, täällä on 79 aloituksetkin muuten. Tää muuten sitoo. Se muuten perhana sitoo ja helposti. Joku 95 price, mun pitäisi varmaan ottaa se joku käytäntö, katsoa, että laskee noita maalivahtien kokonaisuuksia sitten 99 ylöspäin, kun ei se mittaa siinä vaiheessa enää oikein mitään. Että Jemeli, niin tiesittekö te, että sillä on pakeista, niin kuin normikorteista, siellä on yksi taklaaminen 93, joten tällähän on vielä parempi 95 taklaaminen. Siitä vaan alkaa syrättelemään. Nopeutta, kun tuli kaksi pykälää lisää, niin voisi jopa joku Venäjän teambuildin suhteen niin olla jopa käyttökelvollinen, mutta saattaa tulla useampikin tässä vuoden mittaan. Noita versioita siis. Josi 91 tuli plus ykönen sinne plus ykösestä nyt sitten, eli se oli vaan hilkulla se 90 sitten se normikortti näin ollen. Mutta kuten tuosta tuli todettua, niin onhan tää kuitenkin aikas hullu nykyhutin tasolla joka tapauksessa. Anders Lee on jo ensi viikolla ulos sieltä top 25%, että tää nyt oli vaan tämmönen välietappi niin sanotusti, mennään eteenpäin. Siis niinku oikeesti, se oli viimeinen pelaaja, joka mahtui mukaan. Tällä jätkällä nyt siihen ei nyt oo kauheasti vaikeuksia. Plus kakkonen yhteensä, 94 kokonaisuus, 94 nopeus, 96 harhauttaminen. Siellä kaksi Milestone Stamkosin jälkeen kaikista hutin pelaajista. Joo, mutta sitä Totyö ja Movemberia odotellessa. Brower 87, tää nyt on enemmän tai vähemmän taas tämmöstä jyräosastoa. 91 taklaaminen, 75 kurinalaisuus. Että näin, 86 nopeus, nää. Rätti 80 suoraan täältä NHL-kokoelmasta, mitäs mä sanoin, mutta silti katos Chicago Wolvesista pelaajakuvatus. NHL-oletuskokoonpano pelaat loppu siihen, mutta on täällä vielä yksi. Yli 80. Trevor Carrick kuitenkin 75. Tarkoitin nimittäin tätä Petrovicia, se on 82 täällä näin. Oho, lämäri taas lähtee ihan kivalla vauhdilla. Nyt kun lennetään tää loppu. Martti 64, Pratina 63, Povilje 64, Redin 74, Kalteva 73, Enras 78 ja Nilsson myös 78. Tadaa, oho, 87 nopeus. Kuitenkin. Se oli siinä. Huhhuh, vaivaiset 44 korttia.
Nyt kyllä taitaa videon pituus pikkasen on mennä vähän eteenpäin sen takia, koska noin mun statsiselitykset tuli tossa alussa niin laajoja. Mä sanoin jo siinä edellisen viikon videossa, että nyt on statsit kyllä lopullisessa muodossaan siellä, mutta mä korjailin, koska ne nyt näytti vähän kömpelöä loppujen lopuksi. Jotenkas. Tää tältä erää aikas lailla. Ei mulla tästä muuta sen sanottavaa, että taas näkee, että mä oon tuolla uloskirjautuneena. Että se nyt on kauhean kunnossa tuo nettitilanne. Puhelimen netillä menty ja sekään ei nyt kauhean hyvin ole tullut, että näitä tulevista videoista, että se koituu kohtaloksi lopulta jossain vaiheessa, jossain pelimuodossa, mutta niin ei mulla tältä erää tähän, että statsi kattaa sitä taas viikon päästä lisää ja siihen mennessä sitten odottelen tuota 1700 tilain rajaa ja siitä tulee sitten giveawayta ehdottomasti. Ja en mä keksi tähän enää mitään, se oli siinä näkemiin tältä.